niin, tää on multiplayerillä pelailua. Tässä on mun velipuoli. Terve. Joka ei osaa pelata. Vittu, kato mikä auto. Ja tää jos sitten pelivideosta luulet, että ei tässä tuu mitään jatkoa. Mä vaan katsotaan miten paskataan pelata. Tuli vaan yhtäkkiä mieleen. Ja kun me ei olla ennen tehty pelivideota, niin ei me ole ostettu Frapsiäkään tämmösen pikkuvideon takia, niin ei siinä ole mitään järkeä. Niin tosiaan mä oon Jani. Niin ja mä oon Joni. Joo, meidän vanhemmat on yhdessä. Se on aika sattumaa, kun meillä on samat nimet melkein. Mutta ei me kerrota elämästämme sen enempää. Mene liian yksityiskohtaiseksi. Vittu lintassa. Se on persestä, kun kaikki ovet auki eikä kyttiä tuu perään. Niin vittu toikin oli ihan auki. Se ei tätä pakko katsoa sitten haluu. Ja sanokaa suoraan, jos on paskavideo, niin poistetaan. Niin laittakaa kommentteihin vaan, että paskavideo, niin me poistetaan tää. Jos tulee että haistakaa paska, vittu homo tai ees jonnet, niin vittu meillä ei... No... Me poistetaan saman tien. Ei te tarvitse tulla kommentoimaan meidän videoita. Saatte haistaa paskat. Ja muuten hyvää uutta vuotta. Niin, nythän on uusi vuosi. Tää nousi kyllä vähän ylikin. Katsotaan sitä kelloa, mä pysähdin ja pistän pelin paussille. No kyllä vielä voi sanoa hyvää uutta vuotta. No onhan. Se oli varttia vaille 2 ja sillain. Sillain päin, näin. Vittu kaikki playerit on pelleille tuolla lentokentällä. Niin, se ei kyllä mitään intoa. Ei tässä oo mitään. Niin tosiaan niin kuin mä sanoin, niin ei tarvitse katsoa tätä loppuun. Jos te nyt tähän asti katsoa, se on hyvä juttu. Mennään vähän Faustinin talolle. Ei pakko katsoa, jos ette näitä jaksa katsoa. Tää, jos ette tähän asti katsoa, niin se on hyvä. Niin te voitte sitten lopettaa tämän kattomisen, jos te jaksa. Koska me vaan ajetaan autolla ja katsotaan miten paskasti sitä kohta kolaroi. Kattokaa. Pitäisikö tämä vai ottaisiko Faustinin auto? Ota Faustinin kakka. Mä olin Faustinin, mua ei vittu ja mä oon kiinnostunut. Kato nyt vittu kolaroi heti. En minä vaan vittu yli parkki. Kato nyt ryöstää toisten autoja. Ei toi on laillista. Joku tuli peliin. Super tää. Tää on ihan tosiaan surkea kuvalauta, koska ei meillä ole tehty pelivideoita, niin ei me osta Frapsiäkään eikä muutenkaan tänään mitään. Tässäkö se ruolla? Roskaruoka. Totta sen näköjään. Kun se saattaa matkia sitä yhtä pelaajavideoa. No ehkä ostaa Frapsia joku kerta ja ruvetaan tekemään vaikka ehkä Walking Dead ehkä video. Joo, jos mä ehkä ostan sen pelin. Koska ei toi oikein osaa päättää. Toi on niin rumala. Siinä on ei aika paska grafiikat, vaikka grafiikka ei tee tietenkään peliä. Niin. Se juoni tekee sen pelin. Mä saatan ruveta tekemään ehkä Minecraftistakin. Jos nyt vaan jaksaa ostaa sen Frapsi. Jos jaksaa, ei jaksa. Jos pystyy, jos kykenee. Jos kykenee. Oli hapokasta. Joo, tosiaan tuo kameran kuvalauta on vähän persestä, kun sitä kuvataan iPadilla. Niin että anteeksi vaan ihan helvetisti. Tää on nyt tänne väliaikainen kokeilu. No mä kokeillaan, että tykkäättekö edes meidän videoista. Oho, tää on pitkä video. Oha tää, tota muutama minuutin saa kestää. Joo, tää kestää jo 4 minuuttia 20. Saa kestää vielä toisetkin. Ei kukaan jaksa kattoo näitä. Niin lyönkö vetoa, niin ei tätä kukaan kummiskaan jaksa kattoo. Niin. Ei kukaan tilaa kanavaa tai pyydä tekemään lisää videoita. Kyllä sieltä joku Jonne voi tulla, mutta siis ketään viisas ihminen ei suostu. Ketään selviäjärkinen mies ei katso näitä. Tai nainen. No ei me kyllä olla selviäjärkisiä itsekään. Vittu, sä oot tyhmä. Mutta joku homo lähti helikopterilla perseessä, mäkin voisin lähteä. Vittu, mulla voisin muokata. Tää on hieno tapa itse tuossa lopussa, se on hienon näköistä. Me helikoptereilla alas. Et mä en tiedä. No, tehdään nyt vähän
joku 10 minuutin video, niin... Ei, kun ei niitä kummiskaan kannata. Käänny. Vittu me tehdään tai mä hakkaan sun. Joo. Oi vittu. Ei se mene läpi tosta. Ei. Oliko se yksi pelaaja, mikä teki kans sitä paskaa videota, siis hyvää videota? Se Ville 100 vai? En minä tiedä. Tästä ruveta käyttää vähän modeja, mutta se on toisaalta ihan perseestä. Niin. Rupee lakittaa joku koulussa. Vähän vedetään tuosta noin. Eikö se vedä ympäri? Ei. Ei vedä ympäri. Kyllä perseestä. Vittu, sulla on hauskaa. Vois ottaa tuo paskan auton. Ai osta vaan. No joo, mutta mä nyt vahingossa satuin sanomaan. Näytyy jotain hienoa niille. Joo, vois kokeilla vähän sladittaa, jos ampuisi tuon renkaat paskaksi. Ei, vitun paska. Vittu, mulla on paska. Veri tuti! Tässä näette, miten paskas on pelaamaan. Eikä se olisi puu. Täällä kätissä, kun vittu toi on paskempi. En oo. Joko se tuu? Sä kuolet! Oh shit. Siinä näette, miten paskas on pelaamaan. Oi saatana. Tapaa itses. Mistä lopetetaan tää hieno video. Tapa se Violetti. Tapa se. Et oo tapettua. Mä sanon. Patrick Star. Kuinkahan sekin on? Tunnitko ketään Patrickia mut? Tapoin se. Ghost Player. En oo. No joo, mun käyttönimi on Ghost Player, mut muuten mä oon ite niin mun pelinimi on Ghost. Oh shit. Jos lopetetaan sitä videota tähän. Terve! Ja heipä hei!